because they are Tervetuloa Tuvomiskan randomiin videoon, jossa hän tekee juttuja. Te kaikki olette nuulla. Awesome. Hei. Hiljaa. Reportaasus. Niin mä... Recording. Mä saan now. Fog. Te. Helari äänimies. Lopeta. You sound like Batman. What you are doing? You sound like Batman. I am Batman. Mitä? God. Mitä? Yritän voittaa mun nopeus. Mun mielestä Batmanin ääni kuulostaa homopedofiilin ääneltä. I'm Batman. Joo. Lopeta! Mun katsojat alkavat niinku kysyä multa. Mitä sitten? Alkaa itkeä. Niin, alkaa! Lopeta, Batman pedofiili! Älä naura! Batman pedofiili! Hän on tulossa! Hän on tulossa raiskaamaan minut. Ei! No! Mitä näin? Minä raiskaan sinua! Mä kohta kikkaan sut koko... Mä lopeta! Stop it! Stop it, you bitch! Okei, mä näytän mun katsojille tätä kuvaa, jossa mä oon Minecraft Nicki Minajin kaa. Onko sitä? Ja tungen mun hiiren sen suuhun. Mitä? Mitä? Suck my mouse. Mitä sä oikein pelaat? En mitään. Mitä mä katon mun työpöydän kuvaa. Hei, kuulostaako tää tyhmältä? Ei, koska se on Batman! Ei, koska se on... Et Fatman! Kuulostaako tää? Fatman! Mun hitsin kaveripyyntö. Mulla ei oo kavereita, please! No, mä tulen yhdelle kadolle turvaan. Oko. Ei tarvii mennä kadolle turvaan, kun sä voit mennä saatana vaan siitä pois koko pelissä ja sitten aksettaa se. Niin. Miks? Se kestää vain 5 minuuttia. No siinä oli Tuubamiskan randomia. En muuten liian täällä katolla ei oo radiatoria. Tuuba! Mä tiedän, se laskenee siitä katolla. No ei oikeesti laskenee, kyllä se nousee. Mä en kuule mitään. Olkaa hiljaa, mä haluun kuunnella homopedofiili Batmanin ääntä. Niin, kerro. Haluatko Helarin vai Vatalan? Kuka kikkas? Haluatko Helarin? Helarin. Kuka kikkaa? Helari. No. Helari. Vittu! Pustakala. Kaima.